No niin, kello on 11.20, me ollaan lähes matkalle. Nahkalinja, päivämäärä on jotain ehkä 11. päivä huhtikuuta. Joo, kohta nähdään. Ekan lounastauon paikka, tehdään lämmin lounas ja jatketaan sitten köpöttelyä. Täällä oli joku vanha pariskunta, jolle kerrottiin, että mitä me tehdään ja ketä me ollaan. Ja ne tarjosi meille kahvia. Oli mukavaa. Auringonpaisteessa ja lintujen laulun soidessa lähdetään eteenpäin käppäileen kohti ekaa vesipistettä. Me on tultu melkein 10 kilometriä joissain tunneissa. Ihan hyvä vauhti päällä. Nyt pidetään pieni 10 minuutin tauko. Nautitaan kevätilmasta ja vähäksi aikaa nostetaan jalat ylös ja sitten jatketaan vesipisteelle. Ja käveltiin vähän hämmentävään paikkaan, mutta päädyttiin ihan oikealle polulle. Täällä menee noita keltaisia viivoja puissa. Kaikki muutkin meni sinne. Siitä olisi päässyt oikoseen tietä pitkin sinne toiselle parkkikselle, mutta päätettiin kuitenkin seurata tätä polkua. Me ollaan nyt tuolla ja sitten lähdetään seuraavalle vesipisteelle, joka sijaitsee siinä, juurikin siinä. Saatiin mukaan banskut ja täytettyä vesipulot, jotka olikin jo tyhjänä. Ja paljon tonne on matkaa? Varmaan about toinen 10 kilometriä. Mutta ainakaan helppokulkusta ja sitten on jännä kulkusta. Nyt kävellään maantien reunaa. Tää on semisti perseestä, mut vaihteleva maasto. Minkäs teet? Me ollaan kävelty ehkä noin 1/3 koko matkasta. Pidetään S-Marketin pihassa taukoa. Siinä tulee meidän kahvi, espresso. Sitten haettiin vähän jädeä ja riisuttiin kenkiä ja teippaillaan vähän varpaita. Tässä kohtaa alkaa jo pikkasen väsymys tuntua ja jalkoihin sattua. Toi maantien vieressä tallasiminen kyllä syö kaikki mehut. Se on niin kirjaa. Jep. Täältä tänne. Sijaintimme nyt. Ja sitten mennään iltaruokaa tekemään johonkin tänne. Jep. Kohta päästään tonne punaiselle, minne ei pääse edes maastopyörätuolilla. Tehtiin viritelmä. Tää on täällä hiekassa ja sit toi kun tohon ei oikein espressopannu meillä. Tietyistä asioista ei tingitä. No niin, nyt ollaan siinä pisteessä, että alkaa tuntua epätoivoiselta. Tuli ja hajotti rinkkansa, tai siltä hajosi toi rinkan, mitä ne on olkain. Ja jalkoihin sattuu ja rakkoja on teippailtu ja pikkuvarpaita eritoten. Nyt särkee jalkoja ja joo, näillä ihmisillä on autoja ja moottoripyöriä ja polkupyöriä ja ne kulkee niin lujaa. Jos mä olisin kotona, niin mä lukisin mun säkkituolissa lämpimän viltin alla ehkä, eikä mua särkis minnekään. Ja joo, kaikki olisi vähän niin paljon paremmin. Ja tää on ihan tuhoon tuomittu ajatus, tästä ei tule yhtään mitään. Me löydettiin sänky, harmittavan houkutteleva tapaus, vaikka onkin muuten aika paskamaista roskata tälleen. Käveltiin vähän harhaan, onneksi tajuttiin 200 metrin jälkeen, mutta yhdet toiset tytöt lähti samaan suuntaan, joten toivotaan, että ne ei kävele 3 kilometriä jonnekin ihan hornantuuttiin. Tuskaa on, mutta sisulla eteenpäin niin kuin näkyy, niin nämä pitkospuujärjestelyt ei ole kaikin paikoin ihan ässiä. Ja päästä puuttu silleen 2 metriltä kanssa pitkospuut tuollaisesta lätäköstä, mutta kyllä niistä selviää. Nyt mennään raivolla ja vauhdilla ja sitten tähän joku semiaikainen kuolema ja sitten katsotaan sen jälkeen lisää. Ei kun ylemmässä taskussa. Nyt kaivetaan vähän välipalaa rinkasta ja lähdetään talsiin eteenpäin. Ollaan tokalla vesipisteellä melkein puolessa välissä siis. Ja kärsimys on suurta ja epätoivo on vielä suurempaa. Yksi pikku probleema oli se, että me ei löydetty sopivasta kohtaa mitään, missä voisi vetää pienet päikkärit. Nyt siellä onkin heti Lempäälän keskustan jälkeen laavu, johon me mennään sitten koisimaan hetkessä. Ja mikä on ihan sikamahtavaa. Sattuu pirusti, mutta saatiin suklaata, mikä lohduttaa ja tulee heti paljon parempi mieli. Ja elämä hymyilee, kun
Tytöt saa myös. syödä vähän. Alright. Mutta ainakin mä oon ihan pirusti naurattu, ihan vaan kivusta. Alkaa tulee semmonen tyytyväinen kooman tunne ja väsyttää vähän, mutta on semmonen hyvä fiilis, että tää on sittenkin ihan jees. Ja tää kävely on ihan nice. Ja oikeastaan tämmönen metsä, missä aurinko rupeaa painumaan mailleen, niin on aika kivaa katteltavaa. Alkaa olla paras fiilis sitten lähdön jälkeen. Koitetaan päästä kaupunkiin ennen kuin tulee pimeätä. Tästä olisitaan sen aikaa, kunnes tulee semmonen pakko ei ja sit pysähdytään tekemään ruokaa. 15 sekunnin huohatustauko Kukkulan lailla. Istumista ei sallita, koska tunto palaa jalkoihin. Fiilis on edelleen hyvä. Hyttysiä on pari nähty. Vähän enemmänkin. Hyvä vauhti jatkuu edelleen. Alkaa hämärtyyn, mutta me ehittiin tämmöiselle hiekkatielle ennen pimeätä, joten tästä on helppo jatkaa Lempäälän keskustaa kohti. Eikä me varmaan eksitä. Niin, juu, ei. Fiilis on edelleen hyvä. Ilmakin alkaa vähän piilänä. Jep, mutta nyt on ihan mahti fiilis. Me on kävelty tosi nopeasti, varmaan viimeiset 3 kilsaa. Ainakin. Ja tää matka etenee ja ihan huippuu. Me ehkä sittenkin päästään perille. Maiseman vaihtumisen varmaan huomaa. Nyt alkaa tuntua kyllä jo pikkasen kurjalta ja se paras boosti on kadonnut, mutta mietittiin, että kuljetaan toi Lempäälän sieltä kärjen kautta, missä se tekee lenkintää. Ja sitten ei tarvii huomenna, jos me nyt koisitaan hetki, niin kun on jalkoihin palannut tuntua muutenkin kurjaa, kun ei kunnolla nukkunut ja muuta, niin kiertää mitään vaan. Voi lähteä vaan suoraan sinne Pajaniemeen päin. Täällä ei ole ihan niin pimeätä kuin miltä kuvassa näyttää, mutta aika hämärää. Tuolla näkyy Neste ja siellä menee autoja. Me ollaan nyt tossa kohtaa kartalla. Siellä näkyy K-Market. Ja tässä on osuuspankki ja auto. Ja nyt me ollaan käännepisteessä, koska tästä lähin me kuljetaan vaan kohti maalia. Mikä on ihan lohdullista, koska fiilis rupeaa olemaan aika tuskanen ja säryt ihan kohtalaiset. Mä keräsin 100 metriä voimia pyytää tätä kameraa, että saa kuvaa. Sanottavaa ei ole kyllä oikein muuta. Ihan just rakennellaan pesää ja tehdään vähän sappaa ja jotain. Ei jumalauta. Olemme täällä nyt Peikkokolossamme, johon kyllä tuulee vähän joka suunnalta, mutta mettä on kuitenkin. Jäädään tähän nukkuun. Syötiin lihapiirakoita ja nakkeja. Sillä kello lähenee 4:30. 4:30 herätään ja 5 jälkeen koittaa lähteä taas kulkea. Me ollaan kävelty 3 kilometriä meidän majapaikasta. Ja se on suurin piirtein 1/3 meidän yömatkasta, joten ihan hyvin edistyy matka. Joo, joku päälle 6 jäljellä vielä. Vettä voisi olla vähän enemmän, alkaa tulla janoja, se on vähän vähissä, mutta eiköhän me selvitä. Mun loppu kokonaan ja se maistui kyllä niin pahalta. Mulla saattaa olla sen takia näin huono olo. Mä en tiedä mistä sinne on päätynyt jotain, mutta jotain siellä on, joka ei sinne kuulu. Ehkä kun me keitettiin sitä siellä sienikattelussa. Sieni? Mikä sieni? No eikö me tehty siinä ruokapäivällä siinä kattelussa? No joo, mutta arvaa missä mä pesin sen. Järvessä. Siis Suonlätekössä. No niin. Se Joo. johtuu siis siitä. No. Ja törmättiin Kirppuun 2 kilometriä sitten. Niin, 2 kilsaa sitten ja unohdettiin kysyä, olisiko sillä vettä. Se vissiin roudaili jotain. Väsyneitä matkalaisia mukanaan. Juuri niin. Me sentään aiotaan ponnistaa ihan omin voimin loppuun saakka. Juu. Vaikka vähän muutettiinkin reittiä. Juu. Vikaa breikkiä pidellään tässä ennen määränpäätä. Meillä on vajaa 3 kilsaa jäljellä. Jano on hirmuinen. Jalkoja särkee jonkun verran, mutta fiilis on ihan silleen ok. Ollaan varmaan noin 4:30 aikaan siellä, jolloin
me oltiin laitettu herätys siellä meidän niin sanotussa yöpymispaikassa, että sikäli tää kyllä tuntuu ihan hyvältä ratkaisulta jälleen. Ja... Jep, saadaanpa ainakin sit se hetki, mitä saadaan nukkua, niin nukkua ihan oikeasti lämpöisessä sisällä ja rauhassa ja sit saada vettä. Joo. No niin, kello on 20:05 ja me ollaan perillä. Saatiin vettä ja kysyttiin, että saisiko olla ruokaa vai sauna ja saadaan kohta Karjalan piirakoita. Ja me käveltiin just 40 kilsaa. Ja meillä jäi vielä aikaa ylikin. Joo, semmonen 6 tuntia. Mitäs? Jep, jotain semmoista. Nyt saunaa ja ruokaa ja sitten nukkumaan. Ei oo valittu. Huomenna